Oh, perkele. Siihen se kaappi nyt sitten tulla tupsahti. Tulla tupsahti, juu. Se tuli muuten modemi kaupan päälle. Kaveri oli vähän ihmeessä, kun tää tosi saa tämmönen niinku vuokraboksi. Mä sitä ei niitä käytettyjä takasi ottele. Kuka nyt käytettyjä lähetteli sitten asiakkaalle. Tää oli niinku jää ihan itselleen. Ei uskonut ja piti puoli vuotta sitä vielä siellä. Tää on tosissaan vähän käytetty. Sanotaanko keskimäärin, onks tää nyt vuoden vai kaksi vuotta vanha ja kaksi kertaa viikossa käytetty. Televellin versio kolmonen. Ihan hyvä. Tän johtopaketti ei mitään. Tiedän, että toimii. Ja on saatanan hyvä. Saatanan hyvä. Ja tää on ihan väärinkin laitettu, mutta siinähän on. Näitähän on vaikka missä, kuule. Joo, se on hyvä. Ja tää on ihan tämmönen niinku simppeli. Simppeli ihan jees. Vähän oli miettimistä, että mihinkä tän laittais. Ja mitä tänne laittais? Tonne mä laitoin jo emot. Ne 393 kantaset. Yks on muuten vielä täällä. Täytyy koittaa siihen kun vähän kertaa, kun tässä on aikaa ja viittelisyyttä. Lähteekö tämä tulille? Siellä on Kika muistia. Rossuki 3200 vakio puhalli. Ja biosin patteri kiinni. Ja tuolla jostain katsoa sitten tulille. Kyllä mä sitä koittelin, ei sanonut kyllä mitään, mutta kokeillaan ne uudestaan rauhassa. Ja tää kaappi ei tosissaan tähän jää, se tulee tähän tilalle. Siellä on kaiken maailman ruohonleikkurin varausia ja vankkaa ja videoja, valvontavideoja. TM:t lähtee vittuun. Ja täällä on satunnaista johtoa, niin sitä pitää olla aina. Lampun varaus ennä vaikka vintille. Se on muuten puhelinasennusjohdot. Onko jotain puhelinjohtoa ihan hovona? Joo, täällä on niitä puhelinasennus. Homma joo, no tää nyt voi saada tänne alas. Ja vaikka eikä tulisi koska vaan. Näin. Jatketaan. Semmosia. Ei mitään. Oli vähän ukkosta. Näin. Järjestelyä ja aikaa ja viittomisesta mä en tässä nyt tällä jaksa. Sitten on rauhaa ja aikaa ja se pitää tehdä ehdottomasti keskellä yötä ja siihen tyyliin, että pistää niinku kantomusiikin päälle, pistää tuota Yamaha päälle ja menoksi ja suppari. Ei muuta kuin jatketaan näihin kuvia tunnelmiin. Hieno keli.